Ranne, Juho Pöytälaakso ja ei lämmittelyä ilmeisesti. Joo, totta asia ei lämmittely, eli seuraavat autot kun liikkuu, niin siellä mennään ensimmäistä paria selvittämään. Ja siellä kohtaavat lajittelun ykkönen Riku Ranne ja lajittelun yhdeksäs Juha Pöytälaakso. Tarkistin vaan, että monennessa ruudusta Pöytälaakso lähti ensimmäisessä kerrassa ja hän pulotti Ketolan. Ajoni kävi ihan normaalisti, kun jo ja Ranne tiputti tuolla Sylkmuuttilan. Ja näin tullaan Riku Ranne edellä tuo Juha Pöytälaakso perässä. Ja nyt on kyllä kaksi kovakulkoista peliä täällä, vaan tuomarista katsoo, että Riku Ranne olisi hidastellut tuossa alussa. Ja nyt tullaan kovaa aivan. Suoritus, mutta alussa suoritus on ensimmäistä clipping pointia. Nyt Riku Ranne kerää pikku kallaa, mutta hienosti tulee myös Pöytälaakso perässä ja tuolla viimeisessä mutkassa Riku Ranteella suoristuminen.